kissapeto on eksynyt puuhun. Onko ollut lintu silmissään? Mutta nyt, kuinka onkaan käynyt tälle kissalle? Hän on jäänyt sinne kiinni, eikä pääsekään sieltä pois. Eli kissa ei ole todellakaan niitä älykkäimpiä eläimiä. Kun pitää kiivetä puuhun, olkoon sitten vaikka kuinka omenainen tai luumuinen puu, niin kuin tässä tapauksessa. Täältä kissa kurkkii. Kissapeto on jäänyt jumiin. Mahtaa vituttaa. Katsokaa tekin, että kissanne eivät pääse puuhun. Toimikaa eläinsuojelulain ja inhimillisyyden nimissä. Älkää hankkiko kissoja.